Morjesta vaan kaikille sinne YouTuben puolelle. Se olisi 31. päivä lokakuuta ja tämän kuun viimeinen päivä, se on lauantai-ilta ja Halloween ja tässä tullut vähän juhlittua ja pitäisi mennä vielä tuonne haudolle kiertelemään illasta ja katsoa sitten jotain kauhuelokuviakin, klassikkoja tuossa, niin hohto ainakin tulisi telkkarista tuossa iltapäivällä ja nyt sitten ajattelin unboxata kuitenkin alkuun tämän GeForce RTX 3080, joka mulle saapui tää Asuksen OC-tuffimalli sitten Multitronicista. Tämän hain tuolta Seinäjoen Ideaparkista. Tämä on mulle jo tullut 28.10, mutta ei ole ollut vaan aikaa vielä kuvailla tästä videota. Mä itse maksoin tästä 809€ ja nämä hinnathan nyt on kivunut sitten koko ajan korkeammalle ja korkeammalle, että taitaa olla jo siellä 900€ paikkeilla hinta noilla Jimsillä ja ProShopilla ja muilla verkkokaupoilla sitten, mistä tätä saa. Gigantillakin taitaa olla myynnissä, mutta ne ei ole kyllä Suomeen vielä yhtäkään mallia saanut toimitettua, että tämä tosiaan saapui mulle ja nyt sitten unboxataan. Tässä tuli mukana myös toi Watch Dogs ja sitten GeForce NAV-palvelu vuodeksi. Ne koodit ja nyt jos tuota tämä joku hommaa nyt sitten vaikka marraskuun puolella, niin sittenhän sieltä tulee se uusin koodi sitten mukahan, että enää ei saa nuota peliä. Muakin olisi periaatteessa se kodi kiinnostanut enemmän kuin mikään Watch Dogs, mutta mä kuitenkin luultavasti saan jonkun arvostelukappaleen siitä sitten tuolta kodista kuitenkin suoraan, niin eipä sillä nyt sitten niin väliä oo. Kokeillaan saada tää nätisti tuolta nostettua. Vaikka eihän tällä paketilla tuu itsessään se pelattua, mutta mä nyt tykkään, ettei tähän tulisi hirveästi mitään jälkiä. Jotenkin tää on nyt aika tiukkaan saatu vedettyä tää paketti. Ei oo kyllä yleensä tällaista pulmaa ollut. Tuolta se kiikasti, ettei lähtenyt auki. Vähän oli nurkasta. Jämpti. Laitetaan tuo tuonne taustalle ja lähdetään sitten kurkkaamaan tänne. Tää on tämmönen musta ihan siisti paketti ja tuossa on tommonen kullitettu teksti, että Asus. Täältä sitten löytyy. Tämä on aika jämpti paketti, aivan hyvä, että on tällainen. Niin tullu ainakin ehjänä sitten perille, kun se on tuolla jostain Kiinan tehtaalta lähetelty. Tää on aika ison kokoinen. Katsotaan vielä, ettei täällä ole enää mitään. No, täällä on periaatteessa sitten tota, täällä on noita, vissiin onkohan täällä ajurilevy. Ei täällä ollutkaan ajurilevy edes. Sen ne on jättänyt näköjään pois. Täällä on tällainen sertifikaatti tästä, johon on sitten näitä, että mitä testiä, että mä oon läpässyt tai jotain tämmöistä. Joo, kyllä. Tässä on kerrottu semmoisia ja täällä on sitten tämmöinen joku Pokemon-kortti. Tuff Gaming. 3 tähteä saan. Täällä on kontenttia ja onkohan täällä suomen kieltä ollekaan. Eipä taida olla. Tämä oli tästä valmiiksi vääntynyt, että sille ei voi mitään. Laitetaan sitä vähän sivuhun ja katsotaan sitten tätä itse näytön ohjainta.
Tässä ei ole mitään terää tässä veitteessä näköjään. Täältä sitten löytyy. Liittimet on vielä piilossa tuolla suojien takana. Täällä on pari HDMI-porttia. Otan nämä kaikki suojat täältä pois. Sitten täällä on noita DisplayPorttia pari kappaletta. Ja niitä oli kolme kappaletta ja HDMI:tä sen pari kappaletta. Täällä on sitten nämä lisävirtaliittimen paikat. Siellä on kaksi kappaletta noita 8-pinnisiä. Pitää etsiä jostakin tuota se mun virtalähteen pussukka, että saa sieltä oikeanlaiset johdot sitten kiinni, kun nehän pitäisi laittaa niin kuin, että ei ole mitään haarautusjohtoja siellä välissä, vaan että tulisi virtalähteestä suoraan sitten kaksi johtoa ja näin. Tässä on tää muovi päälle, jonka saa tästä repiä pois. Ja sen jälkeen tämä ei olekaan sitten uusi hieno muovitettu näyttis, mutta eipä sillä nyt niin väliä. Mä tämän tilasin vasta joskus, olikohan 9. vai 10. päivä tätä kuuta. Ja saattoi olla 9.10. kun mä tämän näyttiksen tilasin Multitronicilta, että aika nopsaa ne tämän toimitti ja ei ne näköjään sieltä avata tilausjärjestyksessä taida tulla. Että mutta sehän ei mua haittaa, kun mä en silloin julkaisupäivänä näitä ole tilannut. Näiskin näyttäisi olevan vielä tommoset muovit, mutta en mä niitä nyt ainakaan vielä lähde repimään irti. Tää on tää itse piirilevy on aika pieni sinänsä, mutta sitten jäähdytys on aika kookas, että mitataan vaikka, että kuinka pitkä kortti tämä nyt sitten on. No tämä on sen liiki 30 senttiä, että muutaman millin vajaa. Että kokoa on aika lailla. Näinkin päin, että tämä on aika 5,5. Että ei tää mihinkään ihan pikkukoppaan mahdu, mutta kyllä nyt ihan silleen nykyaikaiseen isoon koppaan mahtuu. Että tietenkin joillakin on semmoisia pieniä 5-litraisia koppia, niin niihin ei sitten pakosta mahdukaan. Täälläkin lukee Tuf Gaming ja tää on aika jykevän oloinen sinänsä, että uskon, että on ihan passeli mulle, että ei tarvitse mitään asuksen striksiä olla, että tämäkin on jo ihan tarpeeksi kova. Täältä pitää sitten vielä tämä nyppäästä irti suojaläpyskä tästä sitten. Ja tämäkin näyttäisi olevan kullattua, että tuollakin lukee hienosti Asus sitten. Ja tällaista ihan siistin näköinen. Tekisi jo mieli päästä kovaa pelailemaan. Mulla on ollut toi Valve Index jonkun aikaa ja eli VR-lasit ja mä oon joutunut niitä sitten testaamaan vasta tuolla 1060-sellä, että nyt pääsee sitten 3080-sellä testaamaan. Siinä on vähän eroa, että toki mulla oli 2080-kin tuossa välissä jo, mutta mä jo sen myin tuossa ennemmin. Täällä lukee, että Stainless Steel 304 täällä päädys jo. Että mahtaa olla aika teräksinen sitten. Täällä on ruuvinpaikkojakin melkoisesti tää päädys jo. Mutta tämmöinen tällä kertaa. Mä lähden tästä pelailemaan, niin Remove Protective Film Before Use. Eli tämä pitää täältä sitten vielä repäästä irti tästä tää filmikalvo, niin
mä pääsin pelailemaan sitten tästä ja aktivoimaan noita pelikoodia, mitä tästä tuli mukana. Tää oli tällainen hyvin lyhkäinen Halloween-spesiaali tällä kertaa, mutta eiköhän se siitä sitten laatu parane, kun saadaan editoitua videoita GeForce RTX 3080. Se on moikkelis moi!